Kyllähän se pitkään on mielessä ollut tämä kattokin, kun siellä oli kuitenkin havaittavissa jo pieniä ruostepaikkojakin noissa nauloissa ja reunoissa, niin alkoi pikkuhiljaa itää sitten voimakkaampana se ajatus, että nyt pitäisi jotain tehdä. Loppujen lopuksi sitten päädyttiin tähän, että kunnostetaan katto perusteellisesti ja oli hienoa, kun siihen löytyi sitten ratkaisu. Nyt ollaan tässä, että siellä on ensimmäinen lape on nyt sitten pesujen ja kunnostus- ja huoltotöiden jälkeen maalattu ja pinnotettu, että aika hyvältä tuntuu. Jos joku omakotitalon tai muun kiinteistön omistaja nyt tällä hetkellä miettii, että pitäisiköhän minunkin tehdä jotain huoltotoimenpiteitä katolle, joka on tietysti tosi kriittinen rakenne, niin suosittelen kyllä kovasti tutustumaan tähän vaihtoehtoon, että sen voi sanoa, että jos näin isossa kohteessa menee 3 päivää, kun miehet erikseen käy sitten sen homman hoitamassa siellä, niin se on kyllä huippusuoritus. No kyllä ylivoimaisesti suurin positiivinen yllätys on ollut tämä porukka, tämä Etevän porukka, että kuinka nuoria, ammattitaitoisia, ahkeria ja luotettavia ja huolellisia tekijöitä täällä Lankilankosken rannalla on käynyt tämän kevään aikana. Ihan super.